Antti Kivivuori, te olette eduskunnan kirjaston, sanoisin, vakioasiakas ja myös muistaakseni eduskunnan kirjaston hallituksen jäsen ollut aikoinaan. Joo. Mikä tuo teidät tänne eduskunnan kirjastoon? Nyt on viimeiset vuodet on tuonut eläkeläisen toimintana sellainen tietopalvelu yliopistolla. Olen ollut nyt oikeustieteellisen tiedekunnan professorivirasta eläkkeellä jo 13 vuotta ja olen koko ajan seurannut tämmöistä 10 ulkomaista lehteä ja niistä ottanut kopioita sitten kollegoille oikeustieteellisessä tiedekunnassa ja mutta myöskin aika monessa muussa lääketieteellisessä historian alan tutkijoille mennyt niitä valokopioita, tiedoksia. Kaikkiaan on 70 yliopiston opettajaa ja tutkijaa saa säännöllisesti näitä valikoimia, niin mitä otan. Ja voisi sanoa, että kaikki oikeustieteen oppiaineet on saanut tietoa. Ja olen hyvin harrastunut tässä, siinä oppii itsekin ja sitten kuulen, että kollegat saavat riittävästi hyötyä, että on pieni työpöytä portaaniassa ja valokopiokortti alkaa en halua eikä saa, tämä on puhdas harrastus, mutta se on koko päivä toiminen, koska nämä valitut lehtileikkeet, niin mä yleensä luen ne kokonaan, jotta mä tiedän, keille kaikille ne pitää toimittaa. Niin sanotaan, että antoisimmat leikkeet saattaa mennä tusinalle tutkijalle yliopistolla. Ja nyt just tässä maaliskuussa ilmestyi arvokas kirja ihan toiselta alalta kuin itse olen. Ja siinä oli näitä leikkeitä, oli lähdeluottelussa 36 kappaletta, että olen ilahtunut, kun sillä oli selvästi ollut hyötyä tämän kirjan teolle, joka oli yli 500 sivuinen opus. Että tämä on nautintoja. Täällä on nyt mukavasti näitä pari lehteä, joita en saa muualle sopivasti, Frankfurter Allgemeine ja Dagens Nyheter. Tässä mielessä rauhallinen ja mukava paikka. Mites pitkään tämä eduskunnan kirjaston asiakkuus on jatkunut teidän osaltanne? 62 alkaen, 1962. Varsin pitkään. Joo, väitöskirjaa tehdessä aika moisen paljonkin käytin tietysti, että se oli vahingonkorvausoikeuden syntyhistoria Suomessa. Väitöskirjan aihe valmistui 69 jo. Ja sitten 90-luvulla oli tämä johtokunta ja silloin oli muun muassa Riitta Vuosukainen oli puheenjohtajana, että oli mukava johtokunta siinä